Moikka ja tervetuloa Opi jongleeraamaan sarjan 3. jaksoon. Tässä jaksossa mä opetan teille mun lempparitempun eli Milsmessin, mikä näyttää tältä. Ja mä itse kutsun tätä temppua jongleerauksen bäkkäriksi, mikä tarkoittaa sitä, että se on aika näyttävän näköinen, mutta itse asiassa yllättävän helppo tehdä. Vähän niin kuin akrobatias takaperivoltti. Mutta ennen kuin mä puran tämän tempun paloihin ja lähdetään harjoittelemaan sitä, tässä perustietoina täytyy osata jo 3 pallon perusjongleeraus ja muutama perustemppu. Eli mulla on tehtynä niistä jo videot, mä laitan tähän yläkulmaan linkin soittolistaan. Niin käykää katsomassa 1. ja 2. jaksot pohjatiedoksi, niin sen jälkeen voitte hypätä takas tähän videoon. Mut eiköhän lähdetä reenaamaan. Milsmessin harjoittelun ensimmäisessä vaiheessa me halutaan keskittyä pelkästään heittoihin, eikä edes yritä ottaa kiinni palloja. Sen takia tässä kohtaa mä tykkään itse olla polvi-istunta-asennossa, esimerkiksi nyt sängyn päällä, jolloin kun mä pudotan pallot, niin mun on helppo kerätä ne ja jatkaa reenaamista. Mutta 3 pallon Milsmess aloitetaan samalla tavalla kuin tavallinen 3 pallon jongleeraus, eli 2 palloa laitetaan tänne meidän vahvempaan käteen ja 1 pallo tänne heikompaan käteen. Sen jälkeen mä tuon tämän mun vahvemman käden mun heikomman käden alapuolelle, eli oikea käsi mulla on nyt vasemman käden alla, ja sieltä lähtee ensimmäinen heitto. Ja nyt kun me heitetään nämä 3 palloa ilman, meillä tulee 3 heittoa, jotka tulee muodostamaan 3 pylvästä. Ensimmäinen pylväs tulee tänne mun vasemmalle puolelle, seuraava pylväs tulee suoraan mun eteen, ja 3. pylväs tulee nyt tänne mun oikealle puolelle. Ja hänen heitot lähtee siis oikealla kädellä, sen jälkeen vasen käsi heittää ja viimeinen heitto tulee taas oikealta kädeltä. Ja jälleen kerran voidaan laskea heitot. 1, 2, 3. Koitetaan tehdä sama vähän nopeammin. 1, 2, 3. Ja viimeisenä vaiheena koitetaan tehdä se siihen rytmiin, missä me jongleerattaisiin. 1, 2, 3. Nytten kun me osataan heittää pallot ilmaan, niin seuraavaksi meidän pitäisi saada ne kiinni. Ja kiinni ottaminen on pikkasen vaikeampaa kuin heittäminen, joten aloitetaan ensin 2 pallolla. Ja jälleen kerran aloitusasento on sama kuin mikä oli tuossa kun harjoiteltiin pelkkiä heittoja, eli tämä vahvempi aloittava käsi viedään tänne toisen käden alapuolelle. Sieltä tulee ensimmäinen heitto. Ja nyt kun me heitetään, niin me halutaan kerätä oikealla kädellä heitetty pallo meidän vasemmalla kädellä ja vasemmalla kädellä heitetty pallo meidän oikealla kädellä. Ja muistetaan, että ne heitot lähtee suoraan ylöspäin niin kuin ne olisi pylväitä. Eli heitto, heitto, kiinni, kiinni. Meillä siis kädet aukeaa, kun me otetaan ne kiinni. Eli lähdetään kädet ristissä. 1, 2, kiinni, kiinni. Ja nytten, kun valmistaudutaan 3 palloa varten, niin harjoitellaan vielä viemään kädet uudestaan ristiin toiselle puolelle. Eli kun me aloitetaan oikea käsi alapuolella, niin me avataan kädet ja sen jälkeen me viedään meidän heikompi käsi tänne vahvemman käden alapuolelle. Koitetaan sitä vielä. Eli heitto, heitto, kiinni, kiinni ja viedään kädet ristiin. Ja nytten yritetään tehdä tämä vähän nopeammin. 1, 2, kiinni, kiinni. Kädet ristiin. Ja nytten tätä vaihetta kannattaa harjoitella, että tästä tulee sulava, koska 3 pallon siirtyminen on muuten hankalaa. Sitten otetaan 3. pallo. Ja nyt meidän 3. pallo tulee siis tänne meidän oikeaan tai vahvempaan käteen, joka viedään tänne alle samalla tavalla kuin ykkösvaiheessa harjoiteltiin. Heitetään ykkösheitto ja kakkosheitto. Ja muistetaan heittää myös 3. heitto ja koitetaan kerätä sekin kiinni. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Eli meidän lopetusasento on peilikuva siitä, mistä me aloitettiin. Eli nyt mulla onkin vasen käsi täällä alapuolella. 1, 2, 3. Ja nyt kun me halutaan jatkaa tästä 3 pallon Milsmessiä, niin meidän täytyy osata aloittaa myös tällä meidän vasemmalla kädellä. Ja jos sitä tuntuu hankalalta nyt lähteä suoraan 3 pallolla, niin kannattaa ensin harjoitella se 2 pallolla. Eli aloitetaan taas meidän heikommalta kädeltä. 1, 2,
Otetaan pallot kiinni ja viedään kädet tänne ristiin. 1, 2. Viedään kädet ristiin. Ja sitten kun me osaan tehdä se 2 pallolla, niin tehdään se täältä meidän heikommalta puolelta nyt 3 pallolla. 1, 2, 3. Kiinni. Ja nyt me huomataan, että me ollaan päässyt takaisin meidän aloitusasentoon, eli oikea käsi on täällä alapuolella. Ja yllätys, yllätys, enää meidän ei tarvitse oppia mitään uutta ja ihmeellistä, vaan harjoitellaan tätä 3 heittoa edestakaisin. 1, 2, 3. 1, 2, 3. 1, 2, 3. Ja tätä vaihetta kannattaa reenata paljon, koska jotta me saadaan tämä kuvio jatkuvaksi, me ei voida kerätä tässä puolessa välissä kuviota 2 palloa yhteen käteen ja sen jälkeen vaihtaa suuntaa, vaan meidän täytyy heittää ykkösheitto ennen kuin me otetaan kiinni meidän 3. heitto. Ja nyt mä näytän seuraavaksi, mitä se tarkoittaa. Eli me tehdään ensimmäiseksi heitot 1, 2, 3 ja ennen kuin me otetaan kiinni heitto 3, niin meillä tulee heitto numero 4. Tulee 1, 2, 3, 4. Eli harjoitellaan heittämään se 4. heitto ennen kuin me otetaan kiinni se 3. 1, 2, 3, 4. Sitä ei tarvitse ottaa välttämättä edes kiinni alkuun. Ja nyt se kikka, miten me saadaan tästä kuviosta jatkuva, on se, että toi meidän 4. heitto on itse asiassa meidän seuraavan kierroksen ykkösheitto. Eli mitä mä sillä tarkoitan, niin mä lasken 3 ja sen jälkeen mä aloitan taas ykköstä. 1, 2, 3, 1. Ja me huomataan, että se ykkösheitto on sama heitto kuin mikä meillä on tullut silloin, kun me ollaan aloitettu vasemmalla kädellä. 1, 2, 3. Ja nyt koitetaan mennä edestakas Milsmes. 1, 2, 3, 1, 2, 3. 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja viimeisenä vaiheena, jotta me saadaan tästä jatkuva kuvio, niin ei lopeteta edestakas menemisen jälkeen, vaan jatketaan tätä 1, 2, 3 heittämistä edestakas. 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3, 1, 2, 3. Ja nyt viimeisenä vaiheena me voidaan hioa tästä vähän näyttävämpi kuvio vielä, madaltamalla meidän heittoja ja heittämällä ne vähän enemmän pyöreästi tonne kaaressa sen sijaan, että heitettäisiin suoraan ylöspäin. Eli ensimmäiseksi me halutaan harjoitella heittämään suoraan 3 pylvästä ylöspäin edestakas. Eli pylväs, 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 pylväs. Mutta sitten kun me haluamme saada siihen lisää tyyliä, niin me halutaan heittää vähän matalampia heittoja ja ne pylvät ei tarvitse lähteä ihan suoraan ylöspäin, vaan ne tulee tälleen vähän pyöreämmin. Ja tää tulee sitten pikkuhiljaa kokemuksen kanssa, eli ei kannata huolehtia siitä, että se ei heti näytä ihan täältä, mutta kaikki heitot on oikeasti loppujen lopuksi ihan samoja. No kuinka kauan tän tempun oppimiseen sitten menee? Nopeimmillaan tyyppejä, kenellä mä oon opettanut tän, on oppinut 1 päivässä, muutamassa tunnissa tän tempun, mutta se riippuu tosi paljon siitä, kuinka hyvin on hanskassa ne temput, mitä harjoiteltiin tän videosarjan 2. jaksossa. Eli jos ne temput on hyvin hanskassa ja perusheitto toimii, niin tosiaan tämän Milsmesin voi oppia ihan muutamassa tunnissa 1 päivässä. Mut hei, jos haluatte oppia lisää jongleeraustemppuja, tai esimerkiksi saada videon siitä, miten voi jongleerata kaverin kanssa, niin laittakaa kommenttia tuohon alas ja mä katson, jos mä kerkeen väsää semmosen. Mä ajattelin myöskin tehdä videon kaikkein vaikeimmasta tempusta, mitä mä osaan, joten eiköhän nähdä viimeistään sen videon parissa. Muistakaa pysyä kotoa ja muistakaa oppia uusia asioita. Se on moro!